Tehdään eväät. Tai itse asiassa mä oon tehnyt ne, mutta sä voit kelata niihin, jos haluat. Mutta mä kerron eka, mitä tässä välillä tapahtui. Eli bussin piti lähteä 7.55 aamulla. Juniorin piti lähteä sinne mukaan. Mutta bussi lähti. Auto oli siinä bussin vieressä parkissa. Niin 7.50. 5 minuuttia ennen ilmoitettua aikaa odotettiin sitten aikamateossa. Ja nyt tulisi jostain kumman syystä tulisi joku toinen bussi vielä perään, mutta ei tullut. Lähdettiin kotiin, soitin, anteeksi nyt vaan, että miten tämä teidän bussi lähti liian aikaisin, että ei päästy kyytiin, että lippu oli ostettu ja näin poispäin. Niin sieltä tuli viesti, että bussi oli palannut takaisin 8.01, 11 minuuttia myöhemmin. Se oli käynyt jossain lenkin ja tuli takaisin. Mutta mehän oltiin kerätty lähteä jo pois siitä, koska kuka nyt sinne jää odottelemaan, kun 7.55 on tyhjä paikka ja äsken oltiin nähty ne perävalot vaan. Ja no, sieltä tuli viestiä sitten, että oli lähes lähtöaikaan, että lippua ei korvata. Ja mä laitoin sitten katkeran savusta viestiä ja soitin siinä, että miten ei korvata, että jos bussi lähtee liian aikaisin ja ylipäätään, että se ei edes odottanut siinä, kun näki, että me oltiin viereen pysäköity ja 5 minuuttia lähtöaikaan. Lopulta lippu korvattiin ja ei voi tietää, että 11 minuuttia hän kävi jossain juuri lähtöaikaan, mutta eikö se aika mielenkiintoista? Sä tuut bussille, näet, että bussi lähtee sun edestä, näkyy vaan takavalot 5 minuuttia liian aikaisin. Ketään muuta, ei ihmisen yhtään sielua näy missään enää, kaikki on varmaan siellä bussissa. Ja se onkin tullut takaisin. Niin mistä voi tietää? Monta soittoa, monta viestiä myöhemmin lippu korvattiin. Mutta se, että se vaiva, että sä kuljetat sinne bussille, herät aikaisin, muutat ehkä omia suunnitelmia sen takia, että sä pääst kuskaamaan. Ja samoin se, että lapseni ei päässyt treeneihin, hän meni sinne 2 tuntia myöhässä. Niin se oli heille ihan ok. Että sit vasta kun mä olin oikeasti suuttunut, niin sit vasta pahoiteltiin. Joo, olisi voinut olla itsekin aikaisemmin, mutta kyllä se nyt ylipäätään, että jos se lähtöaika on 7.55, niin silloin sen pitäisi lähteä, eikä sillä, että 7.50 näkyy enää perävalot. Joo, mutta tässä on eväät. Ja hän pääsi myöhäisemmällä bussilla ja nämä eväät varmaan tuli syötyä tuossa välissä sitten, kun käytiin vielä kotona. Kiitos kun katsoit. Tarkoitus oli laittaa tätä aamupuuroa mukaan, mutta hän söikin sen sitten kotona. Ja mukaan hän lähti vaan sitten banaani, tai itse 2 banaania, sitten toi piltti, suklaa ja tommonen juoma, koska mitään muuta juomaa ei oikein ollut. Ja hyvää päivää.